Pia Houni, teatteritaiteen tohtori ja dosentti, on tehnyt meille taikeen useamman tämmöisen koonnin. Tutkimuskoonnin taiteen vaikutuksista ylipäänsä hyvinvointiin ja sitten talouteen nyt kaksi oikeastaan tänä vuonna ihan merkittävää koontia, koska erityisesti päätöksenteon tueksi on alettu kysyä sitä, että no mistä niitä lukuja saa, onko niitä olemassa, mitä me tiedetään nyt näistä tutkimuksista. Ja ensimmäinen katsaus syntyi tuossa keväällä, se on tuolla perällä tuommoinen oranssi. Siinä selvitettiin vähän, että minkälaisia laskukaavoja voisi olla ja minkälaisista näkökulmista kannattaa talousvaikutuksia lähteä hakemaan. Ja se jätti niin monta herkullista aihiota tuo ensimmäinen raportti, että tilattiin sitten Pialta seuraava raportti, joka vielä syvemmin sitten sukelsi näihin asioihin. Ja se, mitä nyt tiedetään tässä vaiheessa, niin alkaa minusta olla riittävästi siihen, että me voidaan sanoa, että taiteella on vaikutuksia talouteen. Ja tätä näkökulmaa täydentää myös sitten maanantaina, kun julkaistaan WHO:n raportti taiteen vaikutuksista terveyteen, niin tokihan se, että vaikutetaan jollakin terveyteen, niin tokihan se vaikuttaa myös sitten sinne taseeseen ja tulokseen ja menoihin ja tuloihin. Mutta meidän täytyy oppia puhumaan niistä vähän eksaktimmin ja paremmin, koska tämä taidekieli on helposti semmoista tunnekieltä. Eli Pia Houni, ole hyvä, loppu iltapäivä on sinun. No niin, kuuluuko? Hei kaikille, tosi mukavaa olla täällä. Huokasin oikein syvää ja toi Pian puheenvuoro oli innostava ja siinä tuli monta hyvää asiaa siitä esille, että millä lailla taide on sekä yksin tehtävää, että myös toisten kanssa yhdessä tehtävää ja osallistumista. Mutta nyt tämä mun tunti suurin piirtein tai vajaa tunti, mitä tässä on käytettävissä, jätän vielä Johannallekin sinne yhteenvetosanoihin vähän aikaa ja ehkä keskustelulle yhteisestikin, niin tämä menee nyt melko 50-50 puoliksi, eli tässä aluksi vähän puran teille auki tätä taiteen ja talouden välistä kiinnostavaa kierrettä ja jännitettä ja mahdollisuuksia, ja sitten loppuosa käytetään tätä tämmöisen luovan kirjoittamisen tehtävän äärellä, eli tavallaan tehdään vähän omakohtaisestikin otetta tähän taiteen hyvinvointia tuottaviin asioihin. Kuten Johanna tuossa aluksi mainitsikin, niin tämän mun puheenvuoron taustalla on tosiaan kolme raporttia nyt, mitä ollaan tehty, eli Jarno Turusen Heli Ansion kanssa tehty alustava raportti tästä talouden näkökulmasta, ja sitten tosiaan tuossa kesällä kokosin yhteen näitä taiteen hyvinvointivaikutuksia ja terveysvaikutuksia semmoiseen aika kompaktiin pakettiin, koska on huomattu, että monta kertaa kun eri toimijatahojen kanssa toimii, niin ihmiset haluaisivat aika ytimekkäästi sen tärkeimmän viestin sieltä, että heillä ei ole ehkä aikaa kahlata pitkiä tutkimuksia läpi tai muuta, niin tämä toivottavasti tuottaa sitten vähän apua sitten siihen. Ja tämä kolmas nyt, minkä pohjalta tänään tämän puheenvuoron on rakentanut, niin on nyt nimenomaan tämä talousnäkökulma. Aihe on sangen laaja ja sitä voi lähestyä todella monenlaisesta erilaisesta suunnasta. Ja olen käynyt tosi paljon materiaalia läpi ja miettinyt, että minkälaisia reittejä oikeastaan voisi kuljetella. Tämä raportti nyt tarjoaa muutamia vaihtoehtoja, miten me voitaisiin lähestyä sitä talouden pohtimista ja yleensä siitä puhumista. Tämä raportti nimenomaan sitten rajaa tähän sote-sektoriin tätä näkökulmaa, että meillähän on sitten tietysti iso kenttä vielä kaikkialla muuallakin tämän talouden näkökulmasta, mitä voisi ottaa esiin, mutta nyt tässä tämän äärellä. Pia tuossa toi tosi hyvin esille useita taiteen hyvinvointivaikutuksia ja Johannakin mainitsi tosiaan, että maanantaina julkistetaan tämä WHO-raportti, jossa on noin 900 tutkimusta, käyty vähän reilu 900 tutkimusta läpi, että se on melko vaikuttava tietomäärä, että jotenkin voi ruveta jo kysymään, että jos joku nyt tällä hetkellä tulee
ja kysyy, että no onko tällä taiteella jotain merkitystä tai vaikutusta, niin sitten voi ehkä iskeä vaikka se WHO-pumaskan, sanoa, että kun ensin vedät ton läpi, niin tuu sit uudestaan mun luokse ja keskustella aiheesta sitten lisää. Että aika harvassa aihepiirissä täytyy näin perusteellisesti vakuuttaa kuin tässä taide- ja kulttuurikentässä, mutta siihen on omat varmaan syynsä ja historiansa. Mutta ei se mitään, se on hienoa, että tiedon määrä leviää, ja tätä aihepiiriä on nyt ehkä sellainen 15 vuotta karkeasti niin tutkittu kansainvälisesti aika systemaattisesti, ja kiinnostus siihen on kasvanut, joka on tietenkin erittäin hyvä niin kuin tulevia vuosia ajatellen, että meillä on paljon sitä erilaista tutkimustietoa. Tässä on ehkä muutama semmoinen tärppiasia, minkä mä nostin tähän kalvolle esille. Eli tavallaan tietysti meillä on tämmöisiä kysymyksiä kuin yleensä kysymys hyvästä elämästä, joka liittyy siihen hyvinvointiin, ajatus onnellisuudesta. Taiteella on tosi paljon myönteisiä vaikutuksia mielenterveyteen hyvin laajasti. On paljon psykofyysisiin oireisiin liittyviä vaikutuksia, mutta taiteella on hyvin konkreettisia myös terveysvaikutuksia tutkimusten mukaan. Ja se on yllättävän laaja se kirjo. Et kun lukee niitä tutkimusraportteja, niin ihan niin kuin hämmästyy suorastaan itsekin, että onko tämä mahdollista, että taide voi vaikuttaa erilaiseen solutason toimintaan tai ennaltaehkäistä tai helpottaa jotakin vastustuskykyä tai muuta. Mutta näin se vaan on, jos me uskotaan tutkimustietoon. Tosi monissa tutkimuksissa tulee sosiaalisen pääoman käsite esille, ja se on vähän semmoinen saippuamainen, että me ei oikein niin kuin tiedä, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Mutta itse haluaisin nähdä ainakin yhden tärkeän piirteen. Et ihminen, jolla on sosiaalisen pääoman taitoja, hänellä on taitoja toimia yhteiskunnassa monipuolisesti. Ja tämä on esimerkiksi sellainen taito, mitä me usein vaikka nuorille, kasvavalle nuorelle yritetään opettaa. Miten hän toimii vaikka viranomaisten kanssa? Miten hän toimii erilaisissa yhteisöissä erilaisten ihmisten kanssa? Miten hän yksinkertaisesti alkaa opettelemaan omien asioiden hoitamista yhteiskunnassa? Nämä kaikki on sosiaalista pääomaa. Ja me tiedetään, että mitä monimuotoisempi maailma meillä on, sen enemmän me tarvitaan myös niitä sosiaalisen pääoman taitoja. Ja nyt on niin kuin havaittu aika monissa taidetutkimuksissa, että tämmöinen taide- ja kulttuuritoiminta voi olla yksi väylä ikään kuin kasvattaa ja vahvistaa näitä sosiaalisen pääoman taitoja. Ei mikään huono asia laisinkaan. Ja sitten hyvin kiinnostavia ja tärkeitä asioita, jotka tuli minusta hienosti tässä Satakuntaan liittyvässä puheenvuorossa, kun tuli paljon niitä sellaisia taide- ja kulttuuritapahtumia, mihin ihmiset osallistuu, niin niissä minusta niin kuin mahdollistuu se yhteisöllisyyden niin kuin kokemus. Eli ihminen menee toisten ihmisten luokse tekemään ja jakamaan taidetta ja kulttuuria yhdessä, ja sillä on monenlaisia myönteisiä vaikutuksia. Meitä suomalaisia on reilu 5 miljoonaa. Taide ja kulttuuri on sillä tavalla kiinnostava asia, että jokaista tämä koskettaa. Joka ikistä lukua tässä meidän väestössä, koska taide ja kulttuuri on se, joka on todellakin vauvasta kuolemaan asti. Jopa hautajaiset ovat taidetapahtuma tavalla tai toisella ja liittyy vahvasti siihen. Eli tavallaan taide niin kuin kattaa koko ihmisen elämän. Nyt kun mä oon ehkä ainakin jo 25 kertaa sanonut sanan taide, niin nyt mä sanon vielä varmuuden vuoksi, että kun puhun taiteesta, niin puhun kaikesta mahdollisesta taiteesta. En puhu siis visuaalisesta taiteesta eli kuvataiteesta, vaan puhun kaikesta. Teatterista, kirjoittamisesta, tanssimisesta, kaikesta sirkuksesta, kaikesta mahdollisesta. Eli tavallaan se on semmoinen niin kuin kattava termi nyt. Että hyvä muistaa, kun teille rupeaa tulemaan mielikuvia ehkä siitä taidesanasta. Että todella tarkoitan kaikkea mahdollista sillä. Okei, kun tätä talousasiaa lähti miettimään, niin yksi tietysti konkreettinen asia soten näkökulmasta on se, että paljon niin kuin meillä menee rahaa yleensäkin tämmöiseen niin kuin terveydenhuoltoon, ja mitä se niin kuin maksaa, ja minkälaiset asiat sit voisi olla täältä niin kuin taide- ja kulttuurivinkkelistä sellaisia, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota, kun nyt niin vakuuttavasti kuitenkin sitä tutkimustietoa meille tulee, että se vaikuttaa, niin alkaa niin kuin houkuttaa näiden kahden asian yhteen liittäminen.
Eli miten nämä kaksi asiaa rupesivat toimimaan vahvemmin yhdessä? Ja 2017 niin menot oli yhteensä 20,6 miljardia, edellisestä vuodesta oli jo nousua jonkun verran. Eli tavallaan koko ajan näyttää siltä, että pientä kasvua meillä on menoissa. Tämä herättää tietenkin kysymyksen siitä, että mitkä kaikki osa-alueet ikään kuin tästä piirakasta, niin kuin tätä ympyrää kutsutaan, voisi olla niitä, mihin me voitaisiin lähestyä sen taiteen ja kulttuurin keinoin. Yksi asia on hyvin tärkeä huomioida. Kun me puhutaan vaikutuksista, niin me ollaan hyvin vahvasti kiinni yhdenlaisen tiedonmallin äärellä, ja se on kausaalinen ajattelu. Ja tämä on usein niin kuin se problematiikka tässä taidepuheessa ja talouspuheessa, koska me haluttaisiin nähdä, että kun me tehdään asia X, niin silloin olisi aina heti suoraan se vaikutus johonkin. Vähän sillä tavalla, että jos mun särkee nyt päätä ja mä otan sen buranan, niin noin 20-30 minuuttia siitä päänsärkyni helpottaa. Mutta maailmassa hyvin harvat asiat ja ihmisen elämässä etenkään, niin hyvin harvat asiat toteutuu näin, että ne menisivät ihan yksi yhteen kausaalisesti. Sen takia mä niin kuin melkein vähän kannustaisin meitä välillä niin kuin heittämään tämmöisen ihan suoran kausaaliajattelun sivuun ja lähestymään ehkä monipolvisemman tiedon kautta koko tätä kysymystä. Ja jotenkin niin kuin miettiä vaikka sitä, että jos me pohditaan taiteen ja talouden välistä suhdetta, niin tavallaan pitäisikö meidän niin kuin rohkeammin ottaa erilaisiin projekteihin ja hankkeisiin heti alusta asti mukaan jonkunnäköistä talousosaamista. Joku kollega hienosti kertoi, että Tanskassa tämä on useissa projekteissa jo semmoinen automaattinen asia, että he ottaa jonkun talousasiantuntijan mukaan siihen, että se on niin kuin niveltyvänä osana hankkeissa mukana. Silloin niin kuin lähdetään seuraamaan myös sen hankkeen sisältöä niin kuin taloudenkin näkökulmasta sen ohella, että katsotaan mitä kaikkea muuta hienoa se saa ihmisten elämässä aikaiseksi. Tärkeää on tietenkin myös se, että erilaisissa projekteissa meillä on jotenkin selkeät ne tavoitteet, mitä me halutaan saada aikaiseksi. Ne ohjaa myös sitä tietoa, mitä me muodostetaan tietoa niistä projektista. On myös tärkeää huomioida se, että mihin se toiminta kohdistuu. Nämähän on kauhean tämmöisiä isoja termejä asiat, kuten hyvinvointi. Voi olla, että jos me nyt alettaisiin keskustelemaan tässä tilassa, niin meillä olisi kaikilla varmaan hyvin erilainen näkemys siitä, että mitä me ymmärretään hyvinvoinnilla. Että ne ei ole aina niin kuin ihan yksinkertaisia myöskään ne käsitteet. Sen takia on myös tärkeää, että jos ajatellaan jotain taidetoimintaa myös jotenkin sen talouden niin kuin puskurina tai että se tukisi sitä taloutta, niin on hyvin tärkeää, että me ollaan tietoisia sitä, että mihin tämä toiminta nyt kohdistuu, mitä me halutaan tällä saavuttaa ja saada aikaiseksi. Eli tavallaan semmoinen hyvä suunnittelu siellä takana. Mä oon hyvin innokas itse aina korostamaan ennaltaehkäisevää työtä. Siis taidetoimintaahan tapahtuu oikeastaan kolmessa vaiheessa, jos me ajatellaan niin kuin sote-sektoria. Että on jotain toimintoja, mitä me luetaan ennaltaehkäiseväksi toiminnaksi. Sitten on niitä toimintoja, mitä esimerkiksi voi tapahtua vaikka sairaalamiljöissä tai sellaisessa niin kuin vaiheessa, kun ihminen on vaikka asiakkaana jonkun sote-sektorin toimijoiden kanssa. Ja sitten tavallaan se kolmas vaihe on oikeastaan sit se kuntoutusvaihe, eli esimerkiksi taideprojekteja on paljon käytetty tällaisessa kuntoutusvaiheessa. Nämä kaikki kolme on erittäin arvokkaita, mutta ehkä talouden kannalta kannattaisi fokusoida paljon tähän ennaltaehkäisevään niin kuin toimintaan, koska voi olla, että sen niin kuin, kerrannaiset talousvaikutukset olisivat erittäin myönteisiä ja pitkäkestoisia. No niin, nyt voi hengähtää hetkeeksi, niin esiintyjäkin saa hetken kuunnella, miten taide kiertää verenkierrossa. Hyvältä tuntuu. Okei, puretaan muutama kohta tästä talousjutusta vähän auki tarkemmin, mietitään sitä yhdessä. Karkeasti ajatellen, kun me mietitään yleensä taloutta jossain toiminnassa, niin voi ajatella, että meillä on vähän niin kuin kaksi lähtökohtaa. Meillä on sellainen talous, jolla me ajatellaan tavoitella voittoa. Esimerkiksi yritykset toimii niin. Sehän on luonnollinen asia. Yritys lähtee rakentamaan talouden niin, että ensin pitää saada niin paljon tuloja sisään, jotta kaikki menot saadaan.
Ja sitten on vielä hyvä, että sen lisäksi tulisi vielä vähän lisää sitä tuloa, jotta sinne jää kehittämisrahaa ja puskurirahaa ja tämän tapaisia asioita. Se tavallaan niin kuin lähtee se talouden ajattelu siitä. Mutta silloin, kun me ollaan tämmöisen niin kuin valtion talouden ja tämän tapaisten niin kuin rakenteiden äärellä, kun vaikka sote-sektorin tulot pääosin koostuu, niin me ollaan ehkä enemmän sit kuitenkin siinä säästämisen näkökulmassa. Tavallaan se sisältö ja rakenteet toimii niin, että meitä kiinnostaa enemmän se, että miten me voitaisiin säästää sitä rahaa ennemmin kuin se, että miten me tehtäisiin voittoa. Toki tämäkin puoli alkaa koko ajan valukuumeisesti tänne, että ehkä seuraava puheenvuoro, kun joskus tässä seison, niin kerron siitä, että miten tuotteistetaan jotakin. Mutta nyt ollaan ehkä enemmän siinä niin kuin säästämisen näkökulmassa, ja tämä liittyy siihen palleroon niistä terveysmenoista. Tässä on yksi kaavio, joka on pieni ja suhrunen teille sinne, älkää siitä huolehtiko enempää, mutta yksi hyvin kiinnostava näkökulma, minkä tuossa raportissa on otettu esiin, niin mä oon seurannut tavallaan vähän tätä mielenterveyslukujen näkökulmaa. Se on ollut semmoinen yksi punainen lanka. Miksi näin? Syitä on useita. Yksi syy on se, että se on selvästi esimerkiksi yksi terveysmenojen kasvava volyymi koko aika. Ne asiat, joihin me ollaan Suomessa kiinnitetty mielenterveyden ympärillä ja hoidossa huomiota, on vähän samankaltaisia, mitä on nyt löydetty muista Pohjoismaista, mihin Englannissa on paljon kiinnitetty huomiota, ehkä muissakin Euroopan kaupungeissa. Eli hyvin niin kuin tuttuja tilanteita ja ongelmia. Tähän liittyy myös sit vahvasti tämä ennaltaehkäisevän ajattelun lähtökohta. Et onko mielenterveystematiikka joku sellainen, mihin nimenomaan hyvää tekisi tämä ennaltaehkäisevä toiminta. Ja meillä on aika paljon vakuuttavaa tietoa, että näin on. Ja sitten kun tähän liittää vielä sen tiedon, että aika moni taiteen vaikutuksia käsittelevä tutkimus vahvistaa meille sitä, että erityisesti mielenterveys on se alue, johon taide vaikuttaa myönteisesti, niin siinä on minusta aika hyvät ainekset kasassa. Tässä tilastossa, mikä täällä näkyy taustalla, niin on nimenomaan sairaspoissaoloihin liittyvä taulukko, kaikki ne niiden mielenterveysjuttuihin, missä diagnoosit on F00-F99. Ja erityisesti mun mielestä siellä on kaksi sellaista laatikkoa, mihin meidän pitäisi, oikeastaan ne pitäisi olla melkein punaisella tuolla ja meidän pitäisi kiinnittää niihin huomiota. Ja ne on erityisesti ikäryhmä 25-34-vuotiaat. Ja toinen siihen heti perään 36-44-vuotiaat. Et jos voisiko ajatella vaikka työn näkökulmasta, että juuri parhaat työvuodet sijoittuu tuohon väliin. Siihen väliin sijoittuu monta muutakin ihmisen elämässä aika ratkaisevaa asiaa. Opinnot, mahdolliset perheen perustamiset, niin kuin monet isot elämänvalintakysymykset. Ja tämä on niin kuin kaikista ikäluokista nyt tällä hetkellä se johtavin lukumäärä sairaspoissaolojen takia ja syynä erilaiset mielenterveyshäiriöt. Tämä on aika pysäyttävä luku ja jotenkin kun ajattelee, että tavallaan tämä pitäisi olla melkein vaikka nolla, mutta semmoiseenhan me ei toki koskaan päästä. Ja kysymys kuuluu, että mitä kiinnostavaa voisi tapahtua taiteen näkökulmasta, jotta me voitaisiin tukea juuri niin kuin tässä alueella olevia asioita, ja sitten koska me tiedetään, mitä tämä maksaa myös niin kuin rahana. Eli meillä olisi niin kuin mahdollisuuksia tehdä ehkä aika isojakin säästöjä. Monet meistä on myös lukenut paljon uutisissa, että tähän näihin ikävaiheisiin, että yhä useampi noin 30-vuotias jää mielenterveyskysymysten takia sairaslomalle, ehkä eläkkeelle. Kun me lasketaan siitä nykyisillä eläkeikäputkilla, että paljonko niitä työvuosia vielä esimerkiksi olisi jäljellä, niin aika nopeasti ymmärretään, että puhutaan melko suurista summista myös rahaa. Okei, siitä synkemmästä kaaviosta vähän myönteisempään kaavioon. Tämä on semmoinen aika herkullinen lähtökohta pohtia sitä, että millä lailla se, että me vaikka investoidaan siihen mielenterveysteemaan, niin millä tavalla se voisi tuottaa meille takaisin niitä investointeja.
Tämä on kooste sellaisen niin kuin monen tutkimuksen yhteisestä vedosta, mutta voisin näyttää vaikka tuolta aika keskeltä, jos tällä tavalla vaakatasossa luette vaikka kohdan, että työttömien ja työttömyysriskissä olevien mielenterveyden suojaaminen. Jos luette näin vaakarivista, siellä ylhäällä näkyy, että on laskettu terveydenhuoltoon, muuhun julkiseen rahan käyttöön ja ei-julkiseen rahan käyttöön ja sitten yhteisesti näitä investoinnin vaikutuksia. Mä avaan teille tuon yhden esimerkkinä. Tässä heti vasemmalla toi B ja plus kertoo siitä, että tavallaan niin kun on investoitu tietty määrä tähän toimintaan, niin tämä palautuminen on noin 1-5 vuoden niin kun aikana tullut. Ja silloin, jos me puhutaan vaikka terveydenhuollosta, niin tavallaan se kertoo siitä, että se ainakin se sama investointuraha tulee takaisin, mitä sinne on laitettu sisälle. Mutta sitten kun me mennään sitä saraketta eteenpäin ja me katsotaan, että miten se vaikuttaa muuhun rahan käyttöön ja menoihin, niin tavallaan me huomataan, että meidän tulokset alkaa vaikka tässä kohtaa nousta niin kuin tosi paljon. Eli tavallaan toi A kertoo siitä, että se investoitu raha on tullut vuoden sisällä takaisin. Ja se on tullut takaisin 5-kertaisena. Eli tavallaan ihan vaan kun ajatellaan, että se on vain yksi sektori. Eli tavallaan ne ihmiset, jotka on työttöminä tai työttömyysuhan alla, ja me investoidaan toimintaan heidän mielenterveyden niin kuin puolesta, niin tavallaan ne mahdollisuudet siihen, että se investointi tulee näinkin lyhyessä aikaa takaisin, niin musta tämä on niin kuin merkittävä. Taiteen näkökulmasta tähän tulee erittäin hieno twisti, koska kun me puhutaan siitä investoinnista, niin me nimenomaan puhutaan jonkunlaisesta toiminnasta. Eihän se ole mikään vaan sana, vaan se tarkoittaa jotain toimintaa, että jonkunnäköistä toimintaa juuri tälle ryhmälle ihmisiä ruvetaan tekemään. Ja esimerkiksi tämän tutkimuksen mukaan, kun mä katsoin, että mitä kaikkea toimintaa siellä oli, niin lähes kaikki oli sen tapaisia taitoja kuin sopeutumisen taito, kommunikaatiotaidot, oikeastaan kaikki niistä elementeistä, millä oli saatu myönteisiä juttuja, on niitä elementtejä, mitä taidetoiminta voi vahvistaa. Eli tässä on niin kuin paljon mahdollisuuksia. Mutta se esimerkkinä, tämä löytyy tämä koko raportti sieltä mun raportista, eli tämä kaavio, niin sitä voitte tutkiskella vielä lisääkin, mutta hurjan hienoja mahdollisuuksia ja tulee ihan sellainen olo, että nyt todella pitäisi saada käyntiin joku projekti, jossa alusta asti otettaisiin tällainen huomio ja lähdettäisiin seuraamaan ja tehtäisiin se, niin kuin se lopputulos jotenkin näkyväksi. Ehkä tässä yhteydessä haluaisin sanoa yhden tärkeän asian, joka minua myös kiinnostaa, kun me puhutaan taiteen vaikutuksista ja talouden näkökulmasta. Että me ajatellaan sitä tietenkin yhteen suuntaan sillä lailla, että millä lailla taide vaikuttaa vaikka mielenterveystematiikkaan tai miten se vaikuttaa johonkin toiseen sairauteen. Mutta yksi arvokas näkökulma jää usein käyttämättä ja se on se, että tavallaan kaikista näistä tutkimuksista aukeaa myös se mahdollisuus siihen, että taide opettaa meille koko ajan niistä sairauksista jotain uutta. Että tavallaan ne taidetoiminnat kertoo meille ja se vaikuttavuuden niin kuin mekanismi kertoo meille siitä, että mitä niissä sairauksissa oikeasti tapahtuu. Koska jos ei me tunnistettaisiin niitä asioita, me ei voitaisiin tunnistaa sitä vaikuttamistakaan ja sitä vaikuttavuutta. Ja se on minusta erittäin kiinnostava lähtökohta. Okei. Toinen kiinnostava elementti, mitä tuossa jo äsken mainitsinkin ja tuli tuosta Piiankin puheenvuorosta esille, niin on oikeastaan tämä yhteisöllisyyden vaikutus. Ja musta on kiinnostavaa, että monissa tutkimuksissa tulee vahvasti esille se, että kun ihmiset tekee toisten kanssa yhdessä taidetta, niin siinä tuntuu olevan vielä enemmän sitä tehoa. Mä rakastan itsekin lukea yksinään paljon kirjoja ja tehdä yksinään asioita ja kuunnella musiikkia yksinään ja ajattelen sen nimenomaan vahvana taidejuttuna. Mutta sitten heti kun mä menen yhteen toisten kanssa ja jaan niitä kokemuksia, niin siitä tulee jotenkin vielä enemmän niin kuin tehoa. Ja nyt on ollut kiinnostavia suomalaisiakin tutkimuksia, joissa on vaikka puhuttu, että vaikka tanssiminen yhdessä toisten kanssa niin tuottaa niin kuin valtavasti hyviä elementtejä. Aika helppo ymmärtää. Siinä yhdistyy kaksi asiaa, sen taiteen tuottamisen positiiviset ja kiinnostavat elementit ja toisaalta sit toisten ihmisten kanssa oleminen.
Englantilaiset on aika hyviä näissä yhteisöllisissä hankkeissa. Niillä on paljon kiinnostavia hankkeita ja niillä on oikein se, että tämä sana community on niille hyvin tärkeä ja se esiintyy usein erilaisissa raporteissa vähän enemmän kuin meillä, että me ei ehkä olla vielä niin pitkällä tässä, tässä asiassa, mutta tässä oli kiinnostava pieni raportti, jota katoin, jossa oli nimenomaan niin kuin haettu sitä yhteisöllisyyden voimaa alueella ja mietitty tavallaan niin kuin, niitä indikaattoreita niin kuin auki, että miten me tunnistetaan niitä myönteisiä vaikutuksia, mitä tapahtuu. Ja just esimerkiksi täällä paikkalähtöisessä jutussa, kun oli toi kulttuuri ja tämmöinen perintö ja niin kuin vapaa-aika, niin siellä oli oikeastaan sitten kaikkein taidetoimintoja myös niin kuin hyvin paljon mukana. He laski ihan tarkkaan paljon, kun ihmiset osallistuivat erilaisiin tapahtumiin ja toimintoihin. Vähän saman tyyliin kuin mekin lasketaan kulttuuripolitiikan tilastoja, että montako ihmistä käyttää kirjastoa vuodessa ja niin poispäin. Ja se oli hyvin kiinnostavaa myös, että tämä raportti päätyi kuitenkin hyvin semmoisiin myönteisiin lähtökohtiin siitä, että miten tämä hanke oli niinku vahvistanut sitä yhteisöä ja oli työllistänyt taiteilijoita paljon. Yhteisön asukkaat oli ollut innostuneita siitä, että he tutustuivat myös taiteilijoihin enemmän, että he kokivat heidät enemmän siellä läsnä oleviksi. Olisin halunnut tähän raporttiin sen seuraava askeleen nähdä, että he olisivat muuttaneet rohkeammin vaan tässäkin rahaksi sitä, että miettinyt niin kuin tavallaan, että millä lailla se tuo mahdollisesti taloutta. Mehän myös tiedetään, että monet taide- ja kulttuuritapahtumat tuottaa tosi paljon taloutta alueellisesti, että ne tuo yhteisöihin rahaa. Kun Porin jatsit on Porissa, niin me tiedetään, että sinne tulee tosi paljon rahaa sillä hetkellä. Mutta sen ongelma on se, että se on yleensä aina niinku hetkellinen niinku tavallaan talouden nousu, että sehän pitäisi saada tavallaan tasaiseksi tuloksi jollakin lailla tai pitkäkestoiseksi. Okei, nyt olisi sellainen kohta, että voisi tästä puheenvuorosta jotain kysyä lisää, tai voitaisiin vaihtaa ajatuksia. Joo. Minkälaisia tutkimustuloksia? Joo. Kekkosen Anssi Pohjois-Karjalan kansanterveyden keskuksesta tuli mieleen, että onko tämmöistä julkisesta taiteesta minkälaista tutkimusta, että esimerkiksi sanotaanko näin muraalit, kiertoliittymätaide, patsaat, muut tällaiset, jos asuinalueella panostetaan tällaisiin. Joensuussa on yksi asuinalue, jossa on erityisesti panostettu siihen niin kuin näistä asukkaiden niin kuin tyytyväisyydestä, että onko niin kuin taloudellista vaikutusta ehkä? Mä luulen, että noi, mitä mulle tulee ensimmäisenä mieleen, nämä ympäristötaiteeseen liittyvät elementit on ne, jotka liittyy tavallaan semmoisten niin kuin alueiden kehittämiseen ja se alueestetiikan juttuun. Niistä on kirjoiteltu kyllä paljon, mutta mä luulen, että niiden semmoisia talousvaikutuksia on varmaan tosi vaikea niin kuin suoraan laittaa, mutta kyllä tietysti me voidaan katsoa tai tietää paljon, vaikka siihen julkiseen taiteeseen investoidaan jollain alueella niin kuin rahaa, mutta tavallaan sit se jatkokehittely siitä, että miten se vaikuttaa ehkä ihmisiin ympärillä, niin on kiinnostava kysymys. Erittäin hyvä pointti, kyllä ehdottomasti. Voi jakaa jonkun oman ajatuksenkin, vaikka ei ole kysymystä. Ihan kiva kuulla. Mä olen vielä Lafkaani taiteen sulattoma ry:stä ja kuuntelin toimin mielenterveyden ja taiteen kentillä tuolla ja kuuntelin sun puheenvuoroa ja tuli sellainen niin olo, että onpa kiva, kun joku laulaa meidän laulua muuallakin kuin siellä taiteen sulattamon kulmassa, että olisi jotenkin tosi kiva nähdä sitä tutkimustulosta vielä, mitä sä oot löytänyt sieltä vielä tarkemmin. Se on sitä meidän niin kuin arkitoimintaa. Kyllä, kyllä, nimenomaan ja näin se pitäisi olla ja tavallaan mun mielestä niin kuin se tämän talousraportin varmaan se tärkein jotenkin viesti voisi nyt olla se, että se tarjoaa niitä avauksia myös siihen, että me uskallettaisiin rohkeammin puhua siitä taloudesta. Et siinä ei ole niinku oikeasti mitään mystiikkaa. Et se on ihan konkreettinen asia, se ohjaa meidän toimintoja, se ohjaa meidän mahdollisuuksia ja muuta. Et ei sitä kannata mystifioida. Ja myöskään se, että se ei syö tavallaan taiteelta mitään pois, se on niinku mahdoton yhtälö. Et mä oon kirjoittanut tuossa raportissa just siitä, että taide on ihan turvassa, jos näin voisi ajatella, vaikka me puhutaan niinku taloudesta. Et sitten se yksinkertaisesti se on semmoinen niinku maailmanlaji, että sitä ei voi niinku valuttaa tai muokata pois itsestään, koska sitten se ei ole enää taidetta, sitten se on jotakin niinku muuta.
Ja jotenkin se, että on niin kuin hienoa nähdä tavallaan vaikka nyt Pirkanmaallakin, kun tehtiin tämä kulttuurihyvinvointisuunnitelma ja muuta, että ei muuta kuin muut kunnat perässä vaan nyt tekemään rohkeasti niin kuin niitä ratkaisuja ja kokeilemaan. Että ainakaan mitään huonoa ei voi tapahtua, että hyvät mahdollisuudet on niin kuin olemassa. Että. Ja mun mielestä edelleenkin, niin kuin Johanna sanoi tuossa alussa, niin paljon riittävästi sellaista tietoa, minkä varassa ikään kuin pitäisi uskaltaa niitä päätöksiäkin myös nyt jo tehdä. Mä pidän sitten Tapani Kauppinen THL:stä. Musta oli kauhean innostavaa, että tällaisten selvitysten myötä tulee niin kuin sanotuksesta tälle asialle ja että se oikeasti ei ole pois sille, vaan tämä olisi niin kuin tämmöinen mitattavuuden tai tämmöisen niin kuin hyödyn osoittamisen, se on niin kuin lisäarvo tälle koko asialle. Ja että jostain pienestä asiasta pitää lähteä liikkeelle ja sitten lähdetään kasvattamaan sitä kulttuuria sen, tai kulttuurin hyödyn osoittamiseksi myöskin niin kuin tämän tyyppisin keinoin, että tätähän me tarvitaan ihan hirveästi. Näin se on. Joo, ja sitten tietenkin, että jos me katsotaan taide- ja kulttuurikenttää laajana budjettina, eikä vaan nyt tästä soten näkökulmasta, niin mehän puhutaan todella isosta taloudesta. Että kulttuurikenttä on esimerkiksi Euroopan mittakaavassa todella kova työllistäjä tällä hetkellä. Ja jos haluaa vielä tähän oikein laittaa pienen kermavahdon päälle, niin sitten jos me ajatellaan peliteollisuutta niin kuin taidemuotona, mitä se tietenkin on, parhaalla mahdollisella tavalla, niin Suomen kovimmat veronmaksajat tällä hetkellä on meidän peliteollisuusfirmat. Et niin kuin, että se on vähän niin kuin, että mihin suuntaan haluaa muistuttaa asioita, että ollaanko siinä pienessä toiminnassa tai sit isossa mittakaavassa, niin sit se taidetoiminta niin kuin menee kyllä molempiin suuntiin. Että sillä tavalla mahdollisuuksia paljon.